kaksistaan metriä vauhtiin ja Eetu Vantala lähtee kuin hauska kaksimetrasta Vantala nousee sivittämään ensimmäisen lentosuoraan. Eetu Vantala kuulostaa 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 kuulostaa. Saamuissa pronssia uusi kenttäennätys 21.09. Stadion ennätys. Ja keihäs jatkuu siellä Sami Peltomäki. Korkeudessa ratkeaa Suomen mestaruus. Hyppyvuoroon tulee Osku Torla. Hänellä on yksi yritys jäljellä. 2.28. Yleisö koko Mäinöläminen yleisö, nämä kaksi herraa erityisesti, Osku Torla ja Jussi Viita ovat laittaneet meille vuosikausiin parhaan, vaikka jos on pystynyt.